Tervehdys arvoisat katsojat. Mä otan makutestiin nyt tän Hartwallin jahvan, mikä on peltitönkössä ja tonkassa ja toinen on tuossa vaan rekvisiitta. Nyt on jäähtynyt tuo jääkaapis about tunnin verran. Olisiko näin? Nyt ihan tarkkaan. Mun täytyy sanoa semmonen juttu, että toi muovipullo vie kyllä limusta kaiken maan, että lasipullo ja tää peltipurkki, niin tää maistuu ihan oikeesti niin kuin limulle, melkeinpä vanhan ajan jahvalle, kuulepa siihen katsoja tätä. Tota noin. Vesi, sokeri, appelsiini, täysmehua tiivisteestä 2%. Hiilidioksidi, happamuori. Kyllähän tuossa on vähän pihdattu tuolla appesin täymeusmäärällä. Säilöntäaine, hapettumisaine, stabilointiaine. Eeta on niin helvetisti. Mutta joo, se nyt ei ole terveysjuomaksi varmaan ajateltu muutenkaan. Hapollista on, joo, mutta mitäs tässä on energiaa? 100 millilitrassa. 37 kaloria. Onko tää 33? On joo. Eli tässä on silloin 100 kaloria suurin piirtein. Tää on oluen luokkaa, ettei oikeastaan pahakaan. Et kun mä oon paasannut sitä, että se olut on siitä hyvä janojuoma, että siinä on vähänlaisesti kaloreja. Mun täytyy muuten testaa vielä tuo alkoholiton kalja, tai olut telkissä, mutta mä oon aina paasannut siitä, että se olut on niin vähän kaloreja, limussa paljon, niin tässähän on saman verran kuin oluessa. Noin 100 kaloria telkissä. Ja tämä makukin on hieman väljempi kuin se vanha ja jaffa, mutta ei ollenkaan paha. Eli kyllähän tätä melkeinpä juo ilokseen. Ja toi kalorimäärä, tuommoinen pieni, oli aika hyvä yllätys tässä, että ei ole niin sanotusti sokerilla pilattu tätä pahemmin. Ne on sitten hieman enemmän vissiin kuin kalli, no en tiedä. Kertokaa nyt toi 3, mitä se tekee. Se on vähän päälle 100, että se riippuu vähän oluesta. Että aika lähellä on oluen kalorimääriä. Eli tästähän voi tulla meikäläiseen ihan favoriittijuoma. Ja mä annan tälle 4/5. Tää on kyllä ihan ok ja edullinen ostos oli, että oli 35 senttiä sisältöä ja 50 senttiä tölkkiä. Eli 4/5 johtuu siitä, että se vanhan ajan jaffasin lasipullossa oli kyllä parempaa, maukkaampaa. Mutta ei tämäkään huono, eli 4/5 ja voin suositella kyllä tätä. Nythän tämä on Sivassa tarjouksessa 6/3 €. Käykää hakemassa pois, jos limu tarvitte. Ettekö halua hirveästi kaloreita. Tämä oli ihan jees, 4/5.